Nyt tarkenee 44 astetta lämmintä ja Nalarborin autiomaa ylitys. Arja ajelee. Nalarbor on latina ja tarkoittaa nolla puuta, mutta latinalaiset ei tienneet mistä ne puhuvat. Täällä on ehkä niiden ajoista, kun tämä on nimetty, niin puut kasvaa. No on täällä välillä tämmöstä aavikomman näköistä melkein puutonta pientä matalaa peltosta on, mutta sitten tulee aina välillä pieniä metsäkaistaleitakin. No nyt tämä Nalarbor alkaa vaikuttaa oikealta nimeltä, kun loppu nekin puut, muutama tuossa tien varressa, mutta enempi on tuota suolapusikkoa, suolapensaita ja lämpötilakin nousi vähän, se on 45.